Tänä ihan koko monta päivää syöty kebabia. Huhhuh, tuma on täynnä. Eiköhän tässä on tarpeeksi syöty kebabia, joten eiköhän palata taas vähän katsomaan, mitä sieltä tuota konkurssipersät sitten löydettiin. Jatketaan Unpopsalta. Okei, pidettiin pieni pausi ja tuossa käytiin pari laatikkoa läpi ja Kummelin halusi toi meidän kuvaaja siellä, Catchmatch. Ja mä löysin täältä Tohtori Morun saareen ja sitten toinen kappale Cybertech PD:tä ja sitten Darkman 2 ja 3 ja Double Dragon. Mä en käytiinkö noin Darkmanit? En mä muista. Tää sekoittuu isoksi puuroksi tää meidän Penkomin. Sitten eteenpäin Charlie Rangerit. Sitä on Maverickia piisan. On the line. Mikäs oli on the line? Linda Hamilton. Pidetään. Linda Hamilton, Amerikan presidentti. Joo. Vallan kaas. Batman Forever. Wayne's World. Täydellisen sotilaan palu. Tässä on mun se tota. Mä en varmaan ole mulla tässä. Täydellisen sotilaan. Future Sport. Kuulostaa joltain. Vestis Nights. No joo. Se on science fiction filmin. Pidetään sen. Jotain. Sinulle on posti. Ei tu. Joo, mulla on posti ja sulle. Sinulle on posti. Ei tuu tulla. You're going to the trash. Kauppias kasette on forfeiters. Joo, ei mitään. Rautanaan ja presentille on tästä kaupunki. Tää on paskaa. Saatanasta paskaa. Silen Trigger kauppias kasette. Se on se Dolph Lundgrenin filmi. Se on itse asiassa ihan hyvä. No joo. Kannattaa katsoa. Okei. Okay. Ihana okay. Toisi kannalla. Joo, ei. Fight Club. Timantti Kytti. No, tossa oli Fight Club. Kauppiaskasetti. Onkohan se leikki? Okay. Katsotaan. Konttorirotat. Rankka päivä. 48, 49. Konttorirotat. Ai. Siitä kasetista on kyllä paljon muistaa. Kerroppas siinä. Joo, me ostettiin niitä. Niitä myytiin varmaan, olisiko se ollut 9 markkaa kappale tai jotain. Anttilan postimyynnissä oli poistunut. Monta laatikkoa tilattiin niitä ja sitten revittiin tarrat irti ja nauhoitettiin Trash-videofilmiä päälle. Aika monella teistä, jos löytyy Trash-video VHS, niin ne on varmaan konttorirottien päälle vedetty. Kyllä. Se oli klassista aikaa. Toinen oli Ally McBeal-kasetti ja niitäkin vedettiin kyllä. Se oli klassista. Katsotaan, nyt löytyi heti. Arvokasetti. Oi joi. Kyllä. Tätä mä etin pitkään. Se on yllättävän harvinainen toi Abyssi. No niin. Mikä Stalingradi toi? Stalingrad. No se on elokuvasta. Entäkö? Se on se kaupunki. Ai jaa, joo. Die Hard 2. Oho. Tom Clancyn hermokeskus, vapaa pudotus. Frankenstein, Mary Shelley. Ina loves got to do. Ja taas tosi valheita. Tää on aika monta tosi valhetta ollut. No. No huomaa, että Arskan filmejä on niin, tullut monta niin, kopioa aina. Sehän kunnossa nämä on. Nämä on vähän ruotoisen näköisiä nämä kotelot. Niin voi hyvinkin olla, ettei ne ole kauhean hyvässä. Joo. Siellä on Satamakadun purkut käynyt vuokraan. Ja taas Van Damme, Timeko. Shane terästäkin kovempi, se on hyvä. Joo. Kandidaatti. Mikä toi vielä? En mä saa selvää, ei näitä kiinnostavaa. Drop Zone. Se oli kyllä se. Mä luin sen sun arvostelun tuota videosta. Mä oon ihan samaa mieltä. Ja siis se oli niitä ensimmäisiä filmejä, mitä on niinku K16 filmejä, mitä päästiin kattoon. Mä en tiedä, käytiinkö me kattomassa sen. Mutta niinku, mä muistan, että mä oon nähnyt sen kanssa elokuvissa. Vittu, se oli ihan paska. Varmaan Sinolla se käytiin kanssa. Ei kyllä, siis mä muistan, että me mentiin oikein kaupungissa, no. Niin Adamsiin. No harmittaa vielä enemmän. Niin, siis se oli niinku tosi lame kokemus. Kerta kaikkiaan. Sinolassahan nyt päästiin kattoo jo aikaisemmin, kun ei siellä oltu niin tarkkoja niiden ikärajojen. Niin päästiin. Erttoa voi huijaa. Graveyard Shift. Sehän oli jo. Tässä on toi Rick Moranis ja Eric Idle. Nää näyttää hauskaa. Tää on Graveyard Shift on ollut Scanner Cop taas, oli Scanner Cop 2. Deep Impact! Ui vittu joo, Deep Impact. Eikö se ole sun lempifilmi? Se on yksi mun suosikeista.
ottaa skanner. Mä haluan säilyttää jälkipolvi. Kaikki skannerkoppaa. No niinpä. Sitten otetaan graveyard siitä. No niin. Mä haluan tehdä niitä tonne, tiedätkö, tonne divide. Joo. Tuho! Päivän säädös. Aurinko. Lämpötila 2000 astetta. No niin. Okei. Okay. Hei, se on katastrofi. Selvä. Semmonen kyllä kiinnostaa. Myyty. The croissant. Ei ollutkaan kuin crossing. Sielun ruokaa, paskaa sellaista. Batman paluu, tappaa vaan se 3. Bolt, vaarallinen. Olikas tää, missä oli Brian Bosworth? Ei oo. No Michael Ironside siinä on. Se tulee. Ei, katos, tässä on hieno. Oi, oi, Lorenzo Lamas. Renegade, tappava kosti. Oi, oi, ton mä en muista. No niin. Sehän oli hyvä, se oli TV-sarja. Joo, niin taisi olla. Siitä tuli katsottua kyllä. No en mä tiedä, ei se nykyään varmaan, se olisi varmaan ihan mun paska. Kyllä se silloin oli ihan hyvä. Jääasema Erebus. Nyt tulee jotenkin mieleen aina jääasema Sorbus. Taitaa vähän janottaa, Ville poika. Joo, no, ei. Ville poika ei ole nyt juopotellut. Onko perjantai-pullo haehtu jo? Ei oo. No, Ville poika ei ole tänä vuonna juopotellut ollenkaan. Oho, oho, oho. Tammikuukin lopussa. En mä kyllä viime vuonna. Tää on yleensä tää aika vuodesta, kun ei niin silleen. Ei oo mitään. Ei oikein oo mitään. Tylsä aika. No muutenkaan. Tulee huonoa. No, peräseinä näkyy tuo jo. No, vielä vähän. Koita kestää. Jaksaa. No niin. Spy hard. Näkyy näitä huomaa, että tässä vaiheessa ei jaksa nyt niin kauhean. Täällä siellä vähän reiliä. Ako Absalom. Aihaa, kyllä. Siellä löytyy. Täydemme. Joo, Mars, tää on just. Otetaan kertaan, mä oon sanonut tässä videossa. Tää on just tätä paskaa. No toi oli just tätä paskaa. No, tosta saa hyvän laatikon varmaan kohta sitten. Se on mennä. Pistä tohon vaan sivuun, niin tulee toinen puoliksi täynnä. Niin mä voin niitä yhdistellä taas. Onks tää nyt sit? Ei oo, tää on nyt hyvä laatu. Onks tää nyt hyvä laatu? Tää on varmasti hyvä laatu. Ei siltä näytä. Kato nyt, Christopher Lambert. No okei, Lambertti on hyvä. Entinen Pertti. Nykyinen Lambert. Tulevaisuuden ekspertti. Unelmia sieltä. No, tää on vähän uudempi filmi jo. Ei nyt en oo pidä tämmöstä. Tiedätkö, mä en oo sitä nähnyt kuin silloin elokuussa. Oh, Se oli niin, se tuntui niin pahalta, että mä en ole halunnutkaan. Avaruuden aikakirja. Oho. No, lisätään hyvin. Onko toi joku Babylon 5 tai joku? Näyttää ihan siinä. The Osiris Chronicles. Ei se kyllä ei ole. Ei sanon mitään. Kuulostaa hyvä. Tässä on jälkeen Second Arrival. Toinen tulee. Ufot saapuu. Ui, no niin, siitä. Juu. Kyllä. Ufot saapuu tänne vaan. Total Reality. Ui, tappava tehtävä tulevaisuudessa. On. Ei siis niinku. Onko ei, niinku vuodessa 2020 vai no. Ei? 2019. Siis, kato, tollain sä myyt filmi, saatan. Niin. Tollain sä myyt filmi. Niin. Ei tällä. Joo, ei. Ei tällä. Ei. Tällä. Pelastuskapseli avaruudessa. No niin, hyvä. Hei, nyt pitää vaihtaa laatikko. Joo. Mä tyhjennän tänne ensin. Joo. Jos tässä on tommoinen. Joo. Tää oli hyvä space-laatikko, skifi-laatikko nyt. Joo, ei tää ihan paska ollut, mutta en mä nyt sit, tiedäkö, niin kuin lähde Tokioon, kun torille kyllä niinku, tiedäkö, niinku huuteleen tästä. Mikäs toi risti tulee? Se Dennis Hopper. Dennis Hopper? Se, en mä tiedä. Eikö sekin on näitä niin sanotusti vähän tämmösiä ristiriitaisia? Kyllä, oot ihan oikeas. Pidetään Tokio Raider. He's been around. Dennis on kyllä ollut ympäriinsä. Vähän joka puolella. Joo, sitten on tota vieras tulevaisuus. Totakin on tosi paljon. Se oli SP. Mun mielestä aika keskinkertainen science fiction filmi. Mutta se kyllä varmaan voisi ehkä katsoa uudestaan. Muistaaksä, missä on Sharon Stone? Se on siellä veden alla. Joo. Niin, siis siinä on se ympyrä, eikö? Joo, niin. Kyllä se. Siinä on ympyrä. Joo, se on hyvä. No niin.
ympyrä kuin pallo. Pallo. On se tavallaan ympyrä. No on se tietysti, jos sitä katsoo yhdestä suunnasta. Sekopoltsit sellissä. Seilissä. Oh. Seilissä. Uhuh. Mistä se näyttää? Toi näyttää oudolla. Joo. Jännitystä. Kilju. He tulivat, he näkivät, he sammuivat. Mikäs tää tämmönen Seaguest on? Spielberg. Oho, oho. Täyskäsi kiit. Supernova. Tämä on kauppa. Pitäisköhän toi Supernovakin joskus katsoa? Kai sä sen on nähä. Se oli niitä Sinola-filmiä sillä. Oo, mä, juu, sit kyllä mä käytiin katsoa. Toivottavasti no ei nyt vittu tarvitse tosta tilaa. Ei mitään Andy McCoy. Postman Blues. Mikäs Pekkosi oli? Oliko se sama? Nemesis kolmonen. Mikä Pekkosi oli? Oliko se sama, mikä jo näin? Ton alla, ton Sylvesterin ja Tipin alla. Kato, se on Pekko Muukalainen. No niin, sitä ei ollut vielä. Oi vittu. Vittu se huomas. Vittu se huomas. Mä yritin kusettaa. Tää on just tätä lasten paskaa. Venny ja Joon. Tätä on joku kysynyt. Tää mulla itse asiassa on jo, mutta... Niin katsos, Enter the Dragonin VHS. Kauppias kaset. Noho. Karate. Karate, kyllä karate. Se on tää Postman Plus. Joo, varo. Haluatko sitä videoit? Jonkun laadukasta tuotetta. Siitä saa vuokra, tää ei tarvitse palautua. Ei, ei oo kiire takas. Puuttuu VHS ja monasta 2000-luvulla. Weberyn hiskyttä. Rankka päin. Jim Carrey, Nujetus, eiks tää oo sun suosikkifilmi? Joo. Lunarko. Hei, joo, Lunarko. No niin. Joo. Taas 2049. Toinen. Katos, mikäs tässä? Hei, nyt on Star Video. Katos, nyt löytyy oikein kunnon. Mikä tää? Eeva, nuori nautiskelija. Okei, okay. Hei. Siis lisää tämmöstä, lisää tämmöstä. Mitenköhän tämmönen on eksinyt? Niin miten? Se on kyllä huutanut sieltä hyllystäkin, että mä en kuullut tän. Ei, niin. Se on saattanut, että se on jossain ikään kuin varastossa ollut. Toi Tommy Knockeris mua kiinnostaa. Okay. Tota, siis... Hyvä on. Mä oon meinaa, siis se on tosi hyvä kirja. Siis mä luin sen joskus aikoinaan. Okei. Okay. Tossa oli mun mielestä se... Kukas se muija näyttelijä oli? Tää. No ei tässä nyt... Ei tässä nyt luo. Ei, mä en muista väärin. Okei. Okay. No, ei kato, ei tässä nyt pingitä. Niin. Jos se kiinnostaa, niin hei, mikä sitä on? Liekkien vangi. No niin, kuulostaa. Katastrofi. Joo. Oi, oi, oi. Hei, kato, Chuck Norris, Texas Rangers, no niin. Oi, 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 oi. Ja kannoni. Hei, kato, kauppias kasetti. Scanbox Finland, trailereit. Yes. No niin. Musta se on tää sama. En tiedä, se saattaa olla sama. Darn Cat, Darn Cat. Disney-elokuva. Darn. Ei se taas Titanic. Pitäisikö mun rikoa oikein monta Titanicia? Siinä itu. Otetaan nyt tää. Tää ei oo todellakaan mikään kauhean. Varmasti mikään yleinen. Ja Halloween 5. Tässä on näitä paljon näitä, missä ei ole labeleita mitään. Mutta, joo. Koston hetki. Ilon kaupunki. En mä nyt, sori, mä en nyt jaksa näitä alkaa kattoon, koska niin kuin, ei ole syytä odottaa, että siellä on mitään. Ja vaikka olisikin, niin jos ei sen pantta, niin ei sitä nyt oikein saa kauheasti mitään iloa. Pitäisikö tämä nyt kuitenkin säilyttää tämä Wes Craven's Movie Nightmare? Koska siis mulla on toi jo, mutta niin kuin, se on sentään Freddy Krueger. Mm. Let's give the... Anta! Let's give Freddy a pass. Niin. Titanic. Oho, se on joku eri. IMAX Motion Picture. Grand Canyon. Kertojana Leonard Nimoy. Oho, oho. Tässä on Best of the Best 1. Oho. Sehän on klassikko, Eric Roberts. Tämän mä pidän. Ja siis sama kuin toi. Mä voin noita viedä tonne tekovaihtoon. Joo. Varmaan ihan toivottuja videoita sinne.
Best of the best 4. Jes, tätä mulla ei ole. No niin. Oi, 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 oi. Hei Armo. Katsojalle varmaan. Niin tohiman tuo. Olemisen sietämätön kielä. Mä ikinä nähnyt. Onks tässä tää, missä on toi Jack, niin kuin Philip Kaufman, Daniel Day-Lewis. Vittu, okei. Okay. Suolaista ja makea. Mä voisin sanoa, että tää paskaista ja kusista. Paha jo syntyessä. Stephen Paul. Matrixikin on sellainen leffa, mikä kannattaa katsoa VHS. Joo, tää pääsee oikeuksensa. Mä otan varmuudella toisen valkoisen tilkerin, jos ei Arsilla ole se. Arsi kans kerää noita kultahattu. Näyttääpä tylsältä. Joo. Arsi kans kerää näitä Imperial Entertainment. No joo. Jane Austenin Mafia. Muistaakseni se on tosi huono? Mä en muista. Tää on toi. Joo. Oi, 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 kato, siinä on Amerikan samurai. Okei. Okay. No niin. David Bradley. One Tough Cop. Stephen Baldwin. Gina Gershon. Nää on kuule filmitähtien kirmaa. Oh. Hellbound. Kauppias kasetti. Hellbound. Chuck Norris. Leikkaamaton versio. No niin. Ei oo kansia, mutta... Hei, ei oo vahana mulle mitään. Renegade Luopiot. Oliks tää se... Onkohan se se... Siis joku Renegade mulla oli. Ei, onks tää joku Skiffy? Stealth Fighter. Aaven lentokone. En mä... Ei se taida olla sellainen. Ice Tea. Aa, liian uusi, hyvin. Joo. Ei mä tämän... vaan kun mä katsoin ne Iron... Tiedätkö ne? Noi... Niin, Iron... Iron Eagleit ja... Sitten ne muut, niin... Ei toi kuulu kyllä samaan sarjaan. Ei oikein. Loppu häämättää. Jaha. Tää mulla on LM Media. En oo nähnyt. Hook. Pistääkö ne ihan vitun paskalle? Siis no. mä oon nähnyt sen elokuvissa ja se oli silloin jo huono. Niin on. Palkkamurhaajan palo. Ei nyt oikein. Dennis Hopper. No vittu, okei. Okay. Otetaan palkkamurhaajan paluu sitten. Samaan. Viimeisenkö tämän miljoonan keikka? Päämies. Black Jack. Se on muuten John Boone, joku TV-sari. Snake EYS. Okay. Eikö siinä ollut Dolph Lundgren? On. Mulla on. Älä luota vieraisen. Pahan mahti. Sateen tekijä. Hei, mikäs tässä Kristoffer? Onko tuo Lambertti? Nykyinen Pertti. Tuleva ekspertti. No katos tätä, vitu jees, Plutonium Baby. Oi juu juu. Tää on hyvä, tää löytyy, mutta hei, arvokamaa. Toi Marsi on vähän huono. joo, mä, siinä oli kai rutkua oli keskien jälkeen, mutta se nyt löytyy jo. Niin. Tulee thrillerit on kans semmonen, ei kiinnosta niinku yhtään. Joo. Siis varmaan niinku, siis se on semmonen, mitä sä otat, niinku ton ajan vastine siinä, kun sä Netflixistä pyöräytät jotain. Joo, nykyään on ne niinku Netflixin elokuvat, mikä niin, on niinku, niin, niinku ihan totaalisen surkeet. Ai saatana, nyt näyttää helvetin paskalle. Punainen kai. Punainen. Mikä on punainen kai? The Gift. Tämä voin antaa piruuttaa joskus jollekin. Joo. The Gift. It's a gift. What the fuck is this? Wagonstis, ei. En mä tiedä. Mä en voi mitenkään kuvitella, että tässä on mitään kiinnostavaa. Mm. Ehkä tää menee vaan niinku suoraan. Jurassic Park 3. En mä. Okei, katsotaan vielä Warner-homma. Painajan Elm Streetillä 3. Unien sota. We the Dream Warriors. Never wanna dream no more. Sitten jos ois Painajan Elm Streetillä 2. K-18 versio. Se olisi kova löytyä. Siksi mä käyn nää läpi. Mitä? Psycho. Tiedä mitä teit. Urban Legend. Maailma ei riitä. Ehkä sä ne bondeja nyt joo. Joo, siis... Sä VHS ne katsoit. Ei vittu, mun täytyy varmaan tänään katsoa. World is not enough. Muistaakseni se ei ollut mikään niinku terävyys.
Pyramidi. Katos, mikä se on. Tämä on oikein tommonen hieno. Aika Universal hieno. Pictures. Joo. Mitäs täällä on? Älä riko sitä. En riko. Gladiator. Screening kasetta. Okei. Okay. Tämä on ihan hieno tämmönen. Niin on. Tämmönen niinku videovuokraava memorabilia. Joo. Kyllä se näköjään kannattaa tämän toisen. Ja täällä on taas punainen. Onko se G? Ei, tää on tää suksi. Okei. Demo. Onks tääkin Gladiator? Oho, se on yllätyskasi. Tää on joku mysteeri. Yllätystalokuva! Yllätystalokuva! Candyman 2, Psycho, salaiset kansiot, Play with Project. Niitä löytyy. Vaarallinen tehtävä. Urban Legend. Palkkamurhojen oppipoika, salaiset kansiot 5. Hämärästä aamunkoittoon 2. Kauhun oppitunnit. Veip urhea possu. Pahuuden kartano. Sairasta sakkia. Child's Play 2, Child's Play 3. Ei, me tarvittais Child's Play 1. Ei ole julkaistu Suomessa. Eikö? Ei, se oli kokonaan kielletty. Mä en millään villakaan pysty keksiin miksi. Siis joku on pikkusen ylireagoitu. Joo, kyllä. Se on niinku... Jo siihen aikaan se oli tosi kiltti. Kiltti leffa. Joo. No, eiköhän tää... Eiköhän taas tulla katsottu ja todettu. No eiköhän se. Viimeinen painainen M Streetillä olisi tossa. Beatmaster 2. Uukäännös helvetti. Mafian pyöri. Järpänen 2. Oho. Noin. Se oli taputeltu. Tää on just tätä. Detroit Rock City. Mikä Kiss-elokuva toi jo? Hei! Yes! Yes! John Carpenterin Body Bags. Tätä mä oon vittu ettinyt. Noni, hei. Pelkästään tän takia tää oli hyvä reissu. Yes! Body Bags. Niin, mitä? Mikä toi Detroit Rock City? Siis tää on tää komedialeffa, missä nää menee Kissin keikalle. Eiks on näin? Sehän se on se Don't Forget. Remember. Ei, kun se oli Phantom of the Park. Ei, se sentään se. Hei, frendejä, yes. Nyt olis frendejä, vie sitä rannalla. Willow! Hei. Mulla on vanhempaa, mulla on kyllä toi. Babylon 5. No jotain jaksoja. Niin on. Mitä haluat? No jos mä nyt kerran yhden otin, niin kai mä en sitten mitään muille. Okei. Hei, joo, toi oli kyllä hieno löytö, toi body bags. Mä oon ei se nyt varmaan mikään arvokas on, mutta ei todellakaan kauhean usein niin kyllä. Hieno hologrammi kanssa. Tää on kyllä... Tai itse asiassa, kun ajattelee niin Jurassic Park 2 tai 3, siis se on paljon parempi kuin se 2. Se 2 on ihan sikapaa. En tiedä, kyllä on kyllä vähän eri mieltä. No siis, en mä sitä väitä, että se olisi hyvä film. Mutta se on sentään niinku ehkä vähän rehellisempi. Ensinnäkin se kestää tosi paljon. Se on vain 80 minuuttia. No se on kyllä totta, että se on paljon lyhyempi. Siinä on ärsyttävää komediaa. Siis niinku se mikä se äijän nimi on? Niin on siinä kakkosessakin. Siinä on se vitun kilo. No, mä oon kuule kattonut ne aika moneen kertaan. No niin. Rutger. Heartbreak Hotel. Onpa huonossa kunnossa. Class of 61. Smoke. Amerikan presidenttisti ja teräsmiestä. Nuijani. On varmaan aika vanhaa teräs. Jack's Back. Tyhjä kaset. Sodan kahleet. Order Van Damme. Pitäisikö Van Damme ottaa? Cross the Point Blank. Vaarallinen muukalainen. Apartment Zero. Dark Kitty. Butting ei oteta. Vassel Samurai Sam ei näistä ei tule mitään. Spy Game, Charlie and Angerit. Espanjalainen vanki. Oh.
jotain naapureita. Näkymättömän miehen muistelmat taas. Tässä ei ole mitään kiinni. Kene Hakmani? Siitä oli just juttu Hesarissa. Kaikki voittavat. Nää on joku tämmönen ei. Me tarvittais uusi laatikko taas. We're gonna need a bigger ass. Voidaan paskantaa nää kaikki paskat ulos. Siihen ei kyllä ihan pikku ääs riitä. Revilly. Joo, tää on just... Paha poliisi, no niin, tää on hyvä. Okei, joo, senkin. Se kyllä löytyy jo, mutta mä voin viedä sen vaihtoon. Itse asiassa voidaan vaikka serial muut. Serial muut. No niin, kiitos. Postalokka. Palkkamurhaanpa, mikä se on? Erik Stoltz. Kato, se on Imperial Entertainment. Ei ole varmasti mulla tommoista hinnasta. Beverly Hills Cop 3. Kyllä, tää oli. Mulla on ne muukin VHS:llä vierekkäin. Otetaan kolmonenkin. No muuten huono leffa. Tää on tosi huono. Mä en muista. En oo katsoa kaikkea. Siis se, no se kertoo paljon siitä. Et saa muista sitä. Ei, se on niin persi. Jäynä jengi, Broken Arrow, hylättyjen maailmojen jotain. Loistava tulevaisuus. Tyttöni mun kakkon. Aladdin lumikki. Mitä? Karate Kid. Karate Kid 4. Kyllä, tämä tuli. Noin, kyllä, ehdottomasti. Ilman muuta. No niin, olemme edenneet tämän seuraavaan laatikkoon. Tässä on hieno kansi. Hurrikaani. Kirk Douglas. Löysit pizzalaatikko. Kai siellä oli ihan vitusti jotain tähteitä. Joo. Hei, nosta toi pois tuosta tieltä, niin mä saan järjestettyä niitä tonne. Mitä sä löysit? Night Visitors ja sitten mulla itse asiassa on kumma. Toinen on tuttu filmi, toi Hurrikaani. Starship Troopers. Sehän on kyllä klassikko filmi. Oh. Biglander, eikö mulla ole toi pelinoppuoli? Sä otit sen. Taas oli Starship Troopers. Ja tätäkin on ollut pari, tätä 50 miljoonan keikkaa. Kickboxer. Arjo, no niin, karate. Nyt. Karate. Tätä mä oon kaivannut. Kyllä, joo, siis sehän piti katsoa, mutta niin, piti. Niin, se oli väärä. Joo, mutta siis se mulla on se. Mikä kyllä. Kickboxer 3? Kauppias kase. Yes. Nyt näyttää kyllä hyvältä. Voi olla, että mä taas intoudun näihin karatepätkiin. Kyllä ne rupee löytyyn täällä. Nyt kun alkaa tuleen kanssa tuotetta, niin... Mut tunnetaan pian Martial Matsin. Niin, Martial Mats. Octagon tappiliaiset tappojat, kyllä se siinä on mulle. Best of the best kattopat. No kyllä mä tiedän, että niitä on jo tuolla useampia. Noita mä voin viedä niitä tietysti tonne. Niin. Vaihtoon tuosta. Katkera kuu. Tämähän oli Roman Polans. Hyvä fiilis. Ei lupaavalta näytä. No hei, tässä oli. To the dead. Olisiko kenties kauppias kasetti? Ei ole. Mutta se on hyvä vili. Sityy kytä. Michael Pare. Okei. Okay. On game. Madeleine Stove. Blin, sokea todista. Harvardin bummi. Ei. Susi Egu. Mystiset munkit. Näkymättömän miehen muistelmat taas. Pahan pyöveli. Hei, tämähän oli hyvä. Onko tosi ruotoisen näköisiä nää? Siis ne they've been around. Joo. Bodyguard, Lauran painaja. Kun tuntematon soittaa jälleen. Mikä tää tämmöinen? Okay. Onks tää niinku jatko-osa sille? Mennys Chainsaw Goes Back. En mä edes tiedä, tuommoista filmiä on ollut olemassa. Mikä se on? The Hawk. Onks tää joku... En mä tiedä.
En mä ei. No. Mille valla tämmöistä? Ei. Ei, kato. Man's best friend. Tää on tää, missä on toi koi. Tappajan päiväkirja. 1-9, The War. Barcelona. Viking Saka. Kuoleman puu. Pahan palkka. Jericho Red Hot. Mä laitan tätä Bloody Maryä. Aika monta. Se on ollut varmaan suosittu. Siis tai mamma on. Se löytyy kyllä. Mistä? Suuri A. Sekopäiden palkka. Niin nää mä katoin. Eteenpäin. Kuusi rohkeaa naista. 3, 5, 9 laatikkoa enää. Rita Heiva. New Nightmare. Nyt mä en enää ota New Nightmarea kyllä. Bats. Death Warmed Up. Toi on muuten. No. Missä sä joot? Otetaas tää. Tää oli leikattu versio. Se on vänkä filmi. Se on sitä otsportaatioista. Oh, yeah. Sinulle on isot pojat huhu. Joo. Rouva kakku. Otetaan kakku ihille. Ja taas on vieras tulevaisuus. Hei, aseet on saamassa. Tää on hyvä, hyvää tavara. Rutger Hauer. Joo. Eikö sä tuon kattelussa? Joo, joo, kattoi. Se on hyvä. Hyvä film. Hyvä film. Oh. Sellainen suoraan mennään niin, asiaan. Niin. Ja siinä on hyvät hahmot ja kaikki on niitä sellaista. Niin on, niin on. Pako L.A.sta. Se ei oo kauhean. Boogie Nights. Boogie Nights, joo. Nyt se on vähän turha uusi. Kauppias kasetti taas on pumpi. Joo. Satoiki. Mites tää ihmeellinen? Tämä on ympä. Tää on kotimainen film. Jutke Dredd. Se on kova. Refe Sorsan haamujengi. Otetaan noin varmaan vuoksi talteen noita muuta. Niin, voi olla, että ne on eri. Niin, se voisi olla ihan hauskaa. Tässä oli taas Barf Boy. Kaappaus laite. Sehän on hyvä. Hyvä kela. Huh? Full length screener lukee tossa. Hyvä kirjoittais. Olikos toi kaappaus laite? Oliks tää kans screener? Katsotaan. Kauppias katsotaan. Otetaan se talteen. Noin. Nää näkymättömän miehen muuta. Olisiko nää kaikki? Otetaankin sillä lailla. Mä alan penkoa näitä uudestaan. Ne, kaikki. Kerätään kaikki näkymättömän miehen muista. Ne on sabata. Otetaan sabata. Rodney Dazer, Wolfspar, Sika Herrasmies. Okei, Rodney Dazer. No mä alan, että toijakin äijä on kyllä been around. Se on Rodney Dazer. Onks tää kauppias kasetti? Kyllä! Caddyshack 2. Ui, matkustaja 57. Joo, täällä. Surf Ninjas. Mikä? Surf Ninjas, kauppia kasetti. Oho. Nyt näyttää okay. Hyvä. Leslie Nives, okei. Okay. Ei mua noin kiinnosta noin kauppias kasetti, missä, tai missä ei noita kans. Oi, oi, tappaja niin. Muta. Joo, Miles Hendrix. Siinä on näköjään Crocodile Dundee Los Angelesissa kauppias kasetti, mutta ei se nyt kyllä kauheasti kuule hotsita toi tommonen. Simon Sees kauppias kasetti. No okei, otetaan Simon Sees. Ai toi on tehnyt enemmänkin filmejä toi. Dennis Rodman on tehnyt paljon elokuvia. Oho, se ei osannut kyllä yhtään näytä. Paljon ja paljon, mutta on se muutama tehnyt. No. Joo, pidetään rahalla saa kauppiaska. Niin. Oi. Jälkin vajaa laatu. Joo, ihan hyvä. Hyvä välissä on tämä. Täydellisen sotilaan pallu on taas tässä. Karmalle. Monkey Trouble. Erikoinen pyytä. No, sitä on toi. Näyttää kummallista. Vihan riivaa. Säspuu. Ystäväni Simon Birch. Rankkaa peliä taas. Mortal Kombat 2. Sekin on ollut näköjään tosi
Shannon Tweed. No niin, mä otan kaikki Shannon Tweedit kyllä. Niin tota, joo, Armageddonia, kauppiaskasetta, Spy Hardia, kauppiaskasetta. Otetaanko talta? Ei. Mutta nyt hei, mitä näyttää olla heti herkkupallo. Mikä siellä? Mä oon näyttää olla heti. Ui, The Pit. Perkele, Magnum video. No niin. Mielipulten talo. Kyllä, otetaan se. Ja hei, Uhka idästä. Tämähän on toi, onks se ydinsotafilmi? Joo, on. By on. Dawn's Early Joo, Light. Tää on hyvä. Se on tosi hyvä. Onpa tiennyt, että siitäkin on suomalainen. Kyllä, siitä näkee. Kalteri Nuket. Otetaan sitä. Oho. Montana. Tää on selvästi vähän vanhempaa kamaa tässä. Tässä tota Pyhä Kosta. No. Bad Girls. Ei nää näytä hyviltä. Ei se vanhakaan aina oo kato pelkkää kulta. India 2 kapin. Se löytyy jo kyllä. Neistä sit on. Mick Foster. Ai. Kyllä mä luulen, että jos kato Mick Foster, onks tää Harry ja Henderson? Otetaan. Näitä munat. Dennis Hopper. No niin. Mick Foster. Joo, kyllä. Ja nää on vähän semmoista kamaa, että tota, siinä on King of New York, se löytyy kyllä. Bon Iver. Tää on petokakkonen. Kyllä, että jos nää on niinku myynyt näitä kasetteja, niin joku on kyllä varmaan käynyt ne helmet poistaa sieltä läällä. Mitä löytyy? Ai. Jingle all the way. Ei, nyt ei kyllä jinglata all the way kyllä. Ja hei, nyt kato, nyt löytyy. Super Mario Bros. Ui. Hei, mun lapset ei edes uskonut, kun mä sanoin, että on olemassa elokuva Super Mario Bros. Sä näyttää. Ei olla vielä katsottu. Kyllä, mä oon kerännyt voimia. Sun täytyy kyllä valmistaa heitä niin kuin elämänsä pettymyksiä. No on se kyllä vähän haastavaa, jos niinku... Ei, sokko tästä. Jos niinku ajattelee, tiedätkö, että tekee elokuvan Super Mario Bros. On se kyllä aika haastava aihe. No onhan se. Miten sä saa siitä mitenkään niinku järkevää elokuvaa aikaa? Niin. Se pitää olla tosi surrealistinen seikkailu. Niin. Old Worldin pimeä puoli. Jos olisi Wings Hauseri pääosassa, niin tässä näkään toi no, Adam. Kapteeni Adam. No vittu okei. Edward James Olmos. Almost. Chris Farley, Piilaakson pioneerit. Hei, tietokoneen hesi elokuvia. Se joo. On hyvin. Mafian pyöveli, joo. Niin, onks tää Spattenstein niinku kysyä, että niinku, onko tätä videolla julkaistu ollenkaan? No kyllä on. Se on vuoden näyttävin toimintalataus vuodelta 95. No doubt about that. Mm. 95 ei ilmeisesti tullut. Toi on muuten tosi huono toi. Chris Voltin perheen toi Vegas-loma. Joo. Vittua. Näyttää just siltä paskalta. Buffy vampyyri tappaa. Ei. Pocahontas ei. Ei pikkunaisia. Preta Porteri ei. Hei kato, Bill ja Ted. No niin, tää on hyvä. Oi. Bill ja Tedin maailma. Me kaksi ja Irene, lumikuningas. Siis onks tää se fokusjourne? Oh! Hei joo, tätä mä oonkin kaivannut. Ei, kato, no niin, Amerikan Cyborg ja... Oi. Lauta, onko tää? Olisko? Rumpujen pärinää. Oi. Ei paha löytä. Ei yhtään paha löytä kuule. Nyt mä oon etsinyt Amerikan Cyborgia vaikka kuinka kauan. Nyt mulla yhtäkkiä nyt niitä on kolme sitten. Matinee, Kinopanik. Oliks mulla tää? En tää mutta. Amerikan Cyborg. Mutta oliks se niin sitten, että se ei ollutkaan toi... Huolimatta ennakkotiedosta se ei ollutkaan leikkaamaton toi kauppias kasetti. Se taisi olla. Oliks mulla... Lisää Babyloni vitosta. Kolmas ulottuvuus. Vaara on sikarit. Pintti.
Crossroads. Eikö toi se Britney Spearsille? Ihmistusi Pariisissa. Tämä on kauppias kanssa. Tuossa on Stein-agentti. Niin eikö se ollut niin, että joskus kauppiaskasetit on pätkimättömiä? Joo. Siihen ei mitään niin kuin, tiedätkö, yhteistä, niin kuin, että sä voisit päätellä mikä on. Mutta joskus on käynyt niitä, ne on niin kuin, toimittanut sen esittelyyn tiedätkö, kauppiaalle ja ne ei ole ehtinyt niin kuin, tiedätkö, tarkastuttaa sitä. Joo. 48 tuntia. Joo, no se löytyy jo toi. Okei. Okay. No, okei, okay. Okay. Joo, no niin, ampu tulee. Tää tämmönen. Onko tässä kiinnostavia näyttelijöitä? Ei täällä ole. Tääkin on tämmönen myyntikase, no. Ei mitään. Full Tilt Poki. Tää on toi se dokumentti tosta Castiltoa. Mä en tiedä, että... En mä tiedä, ketä sitä on julkaistu. Ollaan niinku omana julkaistu. Tää on tullut manaa ja... Special Edition uhrilampu. Tää on tullut varmaan silloin, kun DVD on tullut. Mikä sitä tekee special? Onko siinä jotain? Ai, poistettuja kohtauksia. Ja se on varmastikin leikkaamaton toisin kuin se ensimmäinen julkaisu tästä. Tämä meni nopeasti. Sinas Ankronikka. Varmaan joku tykkää näitä katsoa. Mä oon itse nähnyt leffoista tämän Ankronikka. Onko se oikein leffa? Joo, siis kadonneen lampun metsästä. Puhuttu suomeksi. En, jos on tullut englanniksi, niin voisin ehkä jopa voinut kerrankin pitää Disney-animaatio. Ihan vaan se, no vittu. Tässä se nyt on, otetaan tänne. Mä oon nähnyt sen leffoissa, herran. No niin. Snake EYS, kauppias kasetti. Olis ollut Snake Eater. Arachnophobia. Sekin nämä sulla on, niin jo. Taitaa olla. Eikö sä oo kattonut sen? Mä en oo vielä kattonut sitä, mä oon vähän odotellut, että voi kattoo muksujen kanssa. Villit kuvit ykkönen ja kakkonen. Ne oli joskus kovaa kamaa. Villit kuvit. Niin, niissä oli vähän paljasta pintaa, eikö? Se onkin vanhaa kasvattia. 9,5 viikkoa. Se on CBS-boksi kuvakantista kasetti. Jää hyvä tytölle. The Beach. Roswell. No pidetäänkö Roswell? Pidetään Roswell. Sup. Down. Steppenwald. City Slickers 2. Gangsteri lähi. Boomerang, katujen kova laki. Hei, Mark Singer V:stä. Pidetään se. Simon käske. Ja Amerikan jakutsa 2. Mulla on varmaan tämä. Ja maissilapset 4. Joo, pistä sinne. Mestari valehtee. Bud Spencer ja Terence. Oi, mestari valehteli. Tyytävää peliä taas Rutger Hauer. Matkalla Idaho. Tää on kuulemma hyvä filmi. Pitäis. Hei kato, Solar Crisis. Tää on science fiction. Tää. Oho, hyvä. Joo. Alan Smithen ohjaava. Se tuo. Kassa. Se on se, kun käytetään sitä nimeä aina kun ohjaaja haluaa vetää pois nimeensä tuota elokuvaa. Jos aina kun on directed by Alan Smithee, niin sä tiedät sen. Oi, nyt löytyy. Mitä? Rotor Police Force. No niin. Eli mikä ei kuulu joukkoon? Niin, mikä ei kuuluisi joukkoon? Ja hei, katso tässä erikoinen kansi, Rocketeer. Onko tää joku? No, onko juliste kansi? Tämmönen juliste kannella. On kyllä helvetin paska filmi. Exclusive preview. Hei, mä pidän tämän. Oi, langolierit. Oi, tää on muuten hyvä. Tää on näitä taattuja, että jos sulla on 3 tuntia tylsää aikaa, niin kato. Joo. Apua vaimonen teille. City Slickers 2. Yläpuolella. Kato, siinä on SKM. Jarno Lantoja. Katselukopio. Sairaan kaunis maailma. Mä voin antaa Raulille. No. Aina vittu muna pystyssä. Sairaan kaunis maailma, vitu hyvä saatana. Se jätkä ei kyllä tiedä filmeistä yhtään mitään. Ei niin. Joo,
Aika pitkälti näitä samoja on, mutta tässä täällä on Frankenstein. Hei, kato, täällä on toi Robocop televisiosarja. No niin, tää pidetään. Kyllä, tulee. Mikä? Se on se sarja. Okei. Okay. Se sopii Robocop-hyllyyn. Varmasti sopii. Nyt tää. No niin, sitten. Viimeinen laatikko. Oli enää yksi laatikko. Okay. Niin, viimeinen laatikko. Anna se minulle. Ei. Joo, ei. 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 Rajat kiinni. Mielenkiintoisen näköinen kaas. Okei, en ole ikinä nähnyt. Pidetään tuolla. Mies, joka tiesi rikostunut puolella. Boom, Britkes. Roger Moore. Seistain mammaa. Salainen puutara. Business for pleasure. Future film. Videokeskus. Takaa ajajat. Mikäs tää? Niin, tää oli tää jatko-osa tuolla. Miami Rhapsody. Net Force. Meren raivo. Peto. Herkules, uijui, mikäs Kevin Sorbo. Action Pack. Noniin, tää pidetään. Tää näyttääkin hyvä. Vaarallinen lento. Vincent Spano. No, okay. No en mä tiedä. Tää on just näitä tämmösiä erikoisia filmejä, mitä kukaan ei tunne. Joo. 9,5 viikkoa taas. Ihan väriä. Sword Cuts. Close Encounters. Salattu, loistava tulevaisuus. Ja sitten meillä on viimeisenä ja vähäisempänä keskiön hyvän ja pahan puutarhassa. Huh. Sellatteita! Sellatteita oli tällä kertaa. Pistetään nyt noin kamat kantoon ja sitten me lähdetään näitten kanssa kuvat tosta. Eli nämä tästä lähtee jätteen käsittelylaitokselle ja nämä tästä. Ja toi, niin nää menee kellari. Aika kohtuullinen määrä. Joo, kyllähän tossa nyt on jo. Tässä on, tähän on poimittu ihan mielenkiintoinen kattaus, semmoset obskuureja 90-luvun kasetteja. Kyllä. Sä saat niistä hyvä hylly. Niin, no mä en tiedä mitä mä teen. Siis varmaan osan mä vien sitten johonkin helvettiin. Näin. Siinä oli tämänpäiväinen videosäkkijakso, että harvoin näin paljon on kyllä heitetty videoita roskiin ja tuhottu näin paljon paskaksi kaikkia, mutta niin kuin, ai säätänä kyllä se hyvää teki, kyllä se on hienoa. Eli nyt on tästä setistä sitten poimittu niin kuin nämä parhaat sitten päältä. Ei nyt ehkä mikään tajuntaa mullistava potti ollut tämä. Mutta niin kuitenkin, että ei matsella haittaa, että tämä reissu tehtiin. Ja siis sieltä löytyi kyllä kuitenkin semmoista niin kuin, siis tosi niin kuin, tiedätkö, vähän tunnettua suomalaista science fiction action, B-luokan action ja kauhukasettia, niin kuin semmoista niin kuin 90-luvun kummallisia kasetteja, että mitä ei välttämättä ole Fixcolorissa eikä Videospacessa, mutta ne tulee sitten sinne kyllä. Kyllä se vähän sydäntä riipasee tämmönen kulttuurimurha, mutta toisaalta taas niin kuin, näistä tehdään energiaa tamperalaisiin kotiin, joten sikäli se ei ole niinku semmonen niinku kauhean paha asia. Niitä ei siis haudata mihinkään, vaan tää on energiapoltto. Näette ton laitoksen täällä mun takana, niin siellä näitä poltetaan sitten ja tehdään tosiaan. Muutetaan lämmöksi nämä fossiiliset polttoaineet, mitkä on pakattu näihin tämmösiin VHS-kasetteihin. Eli nyt soronnoon.